Hei, olen Mertsi. Ja tervetuloa kuuntelemaan Romani Voices-podcastia. Tänään meillä on erityinen jakso, sillä vieraana on Samuel Florin, joka on tehnyt pitkään työtä romaninuorten parissa ja on nyt ehdolla sekä Jyväskylän kaupunginvaltuustoon että Keski-Suomen aluevaltuustoon. Samuel tunnetaan nuorisotyöstään, yhteisöllisyydestään ja vahvoista arvoistaan. Tänään puhumme hänen taustastaan, arvoistaan ja tavoitteistaan politiikassa. Tervetuloa podcastiin, Samuel. Kiitos. Hei, aloitetaan ihan perusteista. Eli voisitko kertoa meille vähän itsestäsi ja taustastasi? No joo, Florini Samuel on nimi, 36-vuotias. Ammatiltani on nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaaja ja nyt tällä hetkellä opiskelen sitten viimeistä vuotta sosionomiksi. Ja työskennellyt sosiaalialalla nuorisotyössä sieltä 2010 vuodesta alkaen ja siihen on mahtunut monenmoista kuvioa ja tällä hetkellä työskentelen tuommoisessa lastensuojeluyksikössä ohjaajana. Okei, no niin. Mikä sai sut kiinnostumaan politiikasta ja miksi valitsit juuri kristillisdemokraatit? No kyllä politiikka sinällään on kiinnostanut aina ja niin kuin on tykännyt ottaa asioista selvää ja pyrkinyt olemaan ehkä jollain tasolla vaikuttamassa omaa elämää ja yhteisöelämää ja ympärillä olevia ihmisiä. Et kyllä se semmoista niin kuin halusta olla mukana siellä niissä päätöksenteoissa ja niin kuin tuomassa sinne semmoista tavallisen ihmisen ääntä ihan sieltä ruohonjuuritasolta. Niin, tuohon liittyen, niin mitä se tarkoittaa sulle, niin kuin ruohonjuuritasolta päätöksenteko? Joo, se on mulla vähän niin kuin sloganina on se ruohonjuuritasolta päätöksenteko, että niin kuin vähän tuossa jo avasin, niin kokemusta on sieltä työelämästä sosiaalialalta ja sitten on myös vahvaa niin kuin järjestöosaamista ja ehkä siinä niin kuin se työkokemus ja sitten se järjestöpuolen kokemus, mitä on kertynyt, niin vähän niin kuin yhdistyy ja toivon, että voisin olla tuomassa sitä tavallisen ihmisen näkökulmaa ja sitten sitä omaa osaamista sinne päätöksentekoon mukaan. No niin. Miten tietenkin romanitaustaa, joka varmasti vaikuttaa jonkun verran niin kuin maailmankatsomukseesi, niin miten se on tässä tilanteessa niin kuin muokannut, tai no ei nyt muovannut arvojasi ja niin kuin päätöksentekoa? No joo, aiemmin tuossa jo puhuttiinkin vähän siitä, että miksi KD valintanakin, niin kyllä mulla ne kristilliset arvot on se elämän niin kuin semmoinen lähtökohta, että kyllä ne on semmoinen kulmakivi ja perusta sinne omaa elämää. Ja samoin sitten, jos mietitään romanikulttuuria, niin romanikulttuuri aidoimmillaan on just hyvin paljon semmoista niin kuin kristillisiä arvoja. Pidetään toinen toisistamme huolta, kannetaan toinen toistemme taakkoja. Niin sitä mun mielestä se oikea, jos voi puhua oikeasta romanikulttuurista, niin se oikea romanikulttuuri on sitä. Ja se on hyvin paljon samassa linjassa Raamatun kanssa. Joo. Semmoisena toisena kysymyksenä mulla oli niin kuin tuohon liittyen vielä, niin nyt kun on romani, niin ootko tuolla niin kuin politiikan puolella kokenut mitään niin kuin haasteita niin kuin taustan puolella? No joo, vielä en ole päässyt politiikkaan asti, mutta tässä ehdolla kun on ollut, niin oikeastaan ehkä vähän yllättänytkin nyt muutaman kerran, mitä on tuolla kadulla ollut kampanjoimassa, niin ei ole sinällään tullut mitään kummallisia katseita tai huuteluita, että sitten taas tuolla somemaailmassa, niin se on osa sitä, että siellä on erilaisia trolleja ja tulee ikäviä kommentteja ja muuta, mutta se on mitä se on. En ota sitä itse niin vakavasti. Se on yleistä siellä varsinkin. Joo, mitkä 3 arvoa ohjaavat sinua eniten päätöksenteossa? No kyllä varmaan semmoinen mun mielestä ihan hyvät tämmöiset perinteiset suomalaiset arvot on ollut aina kuin koti, uskonto ja isänmaa. Et kyllä se jotenkin niin kuin sitä kautta ehkä lähestyn tämmöistä politiikkaakin, että kyllä se pitää olla kristillisten arvoja esimerkiksi näkyä siinä. Meidän
koko hyvinvointiyhteiskunta, meidän sosiaali- ja terveyspalvelut, kaikki perustuu täysin Raamatun arvoihin ja toimintaan. Että koko tämä meidän yhteiskunta on rakennettu näille kristillisille arvoille ja sitä mun mielestä pitäisi niin kuin jotenkin uskaltaa ja osata tuoda esiin myös vahvemmin, että nykypäivänä se kristillisyys ja kristiusko tuntuu olevan vähän niin kuin kirosana monille ihmisille. Ja kyllä se niin kuin tämä meidän seutu, Jyväskylä, Keski-Suomi, niin ne on tärkeitä mulle. Mä oon täällä miltei koko ikäni asunut ja haluan olla niin kuin oman osani tekemässä tämän kunnan ja tämän alueen hyvinvoinnin eteen. Joo. Hei, sä oot ehdolla sekä Jyväskylän kaupunginvaltuustoon että Keski-Suomen aluevaltuustoon. Miksi haluat päästä päättäjäksi? No, hyvä kysymys. Ehkä tuossa vähän aiemmin niin kuin niitä omia ajatuksia toin, mutta kyllä yksi semmoinen iso merkitys siinä, että kyllä mä haluan ihan romaaninakin olla edustamassa myös niin kuin meidän tavallaan vähemmistöryhmää ja osoittaa sen ihmisille, että me romaanitkin halutaan olla mukana tässä yhteiskunnassa, halutaan olla mukana rakentamassa tätä ja viemässä eteenpäin. Et se on yksi semmoinen tärkeä asia mulle ja sitten tietenkin se, että haluan tuoda sitä omaa kokemusta, osaamista sieltä ruohonjuuritasolta, niin haluan sitä viedä sinne tai tuoda mukaan sinne päätöksentekoon. Kyllä. Paljon on ollut niin puhetta sosiaalisessa mediassa, varsinkin niin sieltä sinun suunnalta, että mitä niin aiot tehdä, jos sinut valikoidaan. Niin haluatko vielä nopeasti kerrata, että mitä on niin käytännössä sun tärkeimmät tavoitteet, jos nyt valikoidaan sinne? Niin. No joo, kyllä jos mietitään niin kuin kaupunkia ja kunnan puolta, niin kyllä se koulutus ja varhaiskasvatus on semmoinen ensisijainen asia. Että se on toki kaupungin isoimpia menoeriä, satsaukset sinne, mutta ne on myös vahva investointi tulevaisuuteen. Et meillä on Suomessa kouluissa tämä vahva tämmöinen inkluusio- ja integraatioajattelu, mutta niin kuin tutkimusten mukaan, että jotta tämä saadaan toteutumaan, niin se vaatii oikeanlaiset resurssit. Että siellä pitää olla tarpeeksi opettajia, pitää olla erityisopettajia, koulunkäynnin ohjaajia, avustajia. Että kyllä me tarvitaan sinne lisää resursseja. Kyllä. Sitten kunnan puolella niin on tärkeää myös nyt, kun nämä työllisyyspalvelut siirtyi valtiolta kunnille, niin meidän pitää saada täällä tukea yrittäjille ja erityisesti pienyrittäjille. Että sen pitää olla niin kuin järkevää lähteä yrittämään ja olla sitten tämmöinen tulevaisuuden työnantaja ja työllistäjä. Kyllä. Saadaan lisää niin kuin työpaikkoja luotua ja semmoista elinvoimaa tänne Jyväskylään. Että esimerkiksi tämmöiset Hippos-hankkeen tyyliset hankkeet, niin kyllä ne pitää meidän saada maaliin. Kyllä. Ne on semmoisia, mitkä Tampere meillä hyvänä esimerkkinä, että miten se on nostanut siellä Nokia-areena niin kuin tosi paljon, tuonut lisää semmoista eloa ja elinvoimaa sinne Tampereelle. Kyllä. Niin kuin sitten Jyväskylässä ja Keski-Suomessa, niin kuten mainit aikaisemmissakin puheessa, että on paljon niin kuin haasteita, kuten nämä niin kuin työllisyys- ja sote-palvelut, niin mitä sulla olisi ehkä itsellä semmoinen, niin kuin, mitä haluat erityisesti lähteä niin kuin kehittämään? No kyllä mulla tuossa aiemmin niitä teemoja, kun puhuttiin, niin ehkä sieltä hyvinvointialueen puolelta, niin se, mitä mä oon nähnyt omassa työssä ja mikä on tosi hataralla, tai ei voi sanoa hataralla pohjalla, mutta tosi haastavaa on nuorten mielenterveyspalvelut. Et meillä on tosi vaikea päästä nuorten hoitoon tai hoidon piiriin ja siellä on tosi, vaikka nuorisopsykalle on tosi pitkät jonot. Et kyllä sinne pitäisi satsata ja saada resursseja lisää. Kyllä. Toinen mitä pohdin on se, että hyvinvointialueella niin kyllä meidän pitäisi hyödyntää enemmän. Meillä on valtavan taitavia kolmannen sektorin toimijoita. Et yksityisiä ja kolmannen sektorin palveluita, jotka voi olla paljon kustannustehokkaampia kuin julkisen puolen, niin niitä pitäisi hyödyntää enemmän.
Kyllä. Ja sitten pitäisi pohtia ihan hallinnon tasolla, että pystytäänkö sitä hallintoa tehostamaan ja hakea sieltä säästöjä, koska nyt on se selkeä, että ihan sama mitä kaikki ehdokkaat tässä lupailee, niin jokaisella valitulla valtuutetulla tulee olemaan isot säästötalkoot edessä. Kyllä, kyllä. Muistan tuossa toissapäivänä, kun puhuttiin, niin politiikan maailmassa, että siellä on paljon varsinkin tämmöisiä lupauksia, mitä pidetään ihmisten mielestä hyvin positiivisena ja mitkä saakin ihmiset äänestämään henkilöitä. Mutta mitä sä itse ajattelet, että se toteutusprosessi sitten, jos pääseekin sitten sinne hallituksen puolelle, aluevaltuustoon, kaupunginvaltuustoon, että kuinka iso prosenttimahdollisuus niistä toteutetaan, mitä luvataan? No se on hyvä kysymys. En tiedä, onko kukaan tutkinut aihetta tai tehnyt sit vaalien jälkeen tutkimuksia. Totta kai media ja lehdet kyllä sitten kirjoittaa kaikista näistä, mutta kyllähän siellä varmaan joutuu jokainen puolue ja jokainen ehdokas tekee jonkun tason kompromisseja. Mutta se, mitä mä jotenkin toivoisin, ja jos mut valittaisiin, niin haluaisin niin kuin ennen kaikkea tehdä yhteistyötä. Kyllä. Ihan sama, mikä se puolue on ja se ideologia ja se arvomaailma, mutta ne tietyt niin kuin asiat, mitkä siellä pitää hoitaa, niin ne pitäisi hoitaa niin hyvin kuin mahdollista puoluekannasta riippumatta. Kyllä. Että se oikeasti se tämän alueen ja kaupungin kansalaiset on ne, jotka on keskiössä ja niihin liittyvät ongelmat ja haasteet, eikä niinkään se, että mihin kumpaan laitaan karttaa sä kuulut, että ootko oikealta vai vasemmalta vai keskeltä. Kyllä. Hyvä vastaus. Romanien asema on edelleen haasteellinen Suomessa. Niin mitä voimme tehdä paikallisesti parantaaksemme romaniväestön tilannetta? No siinä on hyvä kysymys ja varmaan semmoinen aika monitasoinen kysymys. Mitä me voidaan vaikka yksittäisenä ihmisenä itse tehdä, niin me voidaan koittaa mennä elämässä eteenpäin ja vaikuttaa sillä omalla alueella ja vaikuttaa sillä omalla asenteella, että ketä tahansa tai mitä tahansa me kohdataan, niin me ei anneta sen lannistaa meitä. Et tietenkin me jokainen varmasti tiedetään se ja ollaan koettu erilaisia syrjintäkokemuksia ja ikäviä kokemuksia, nimittelyä, haukkumista ynnä muuta. Niin jotenkin siitä huolimatta niin ei jäähän mihinkään itsesääliin rypemään, vaan mennään elämässä eteenpäin. Ja sitten taas mitä voidaan niin kuin isommassa kuvassa tehdä, niin kyllä meillä on onneksi niin kuin täällä hyviä toimijoita, erilaisia järjestöjä, jotka ajaa näitä asioita ja pyrkii luomaan semmoista positiivisempaa kuvaa ja ehkä hälventämään niitä ennakkoluuloja. Tämmöinen on tosi hienoa, että te teette tämän tyyppistä podcastia ja toivotaan, että saatte tänne hyviä vieraita mukaan. Kyllähän niitä keinoja on monenlaisia ja sitten jotenkin se niin kuin kiteytettynä se ajatus siitä, että meillä ei saa olla esteitä, vaan ainoastaan hidasteita. No miten sä koet sen tällä hetkellä, kun romanien asema Suomessahan puhuttaa edelleen? Niin miten sä koet sen? No kyllähän nyt mediassa on ollut paljon erilaisia ikäviä uutisia ja tapahtumia ja totta kai media tykkää näillä sitten niin kuin näistä repiä kaiken niin sanotusti irti, minkä saa. Onhan ne on ikäviä tapahtumia kaikkinensa ja ikävää on se uutisointikin niistä, mutta jotenkin koitetaan jokainen omalla tavallamme osoittaa ja näyttää sen, mitä muutakin se elämä on. Mitä muutakin se romaneiden elämä on. Mitä kaikkea siihen sisältyy. Kyllä. Mitkä ovat suurimmat haasteet, joita romaninuoret kohtaavat koulutuksessa ja työelämässä? No sanotaan, jos me mietitään historiaa ja luetaan erilaisia julkaisuja, mitä on vaikka romaneiden koulutuksesta tehty viime vuosikymmeninä, niin kyllähän se koulutustaso on koko aika mennyt eteenpäin. Ja niin kuin
hyvällä vauhdilla menee tulevaisuudessakin oikeaan suuntaan. Et en mä näe sinällään sitä koulutusta, että siellä olisi niin kuin mitään semmoista suurta haastetta, että jokainen nuori varmasti pääsee kouluun halutessaan. Sitten taas siellä työelämän puolella, niin harmillista kuin se onkin, niin kyllä niitä ennakkoluuloja edelleen on. Ja varmasti on haastavampaa päästä töihin romaaninuoren. Mutta siinäkin kyllä mä niin kuin sanon, peräänkuulutan sitä asennetta, että jos et pääse ensimmäiseen, jos et pääse 10. työpaikkaan, niin sit haet niin pitkään, että pääset johonkin töihin. Yksi parhaita oppeja, minkä armeijassa sain, oli se, että kun meille alussa siellä sanottiin, että jos et saa sitä, mitä haluat, niin opi pitämään siitä, mitä saat. Ja tämä ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi tyytyä jotenkin kohtalomme, mutta pitää niin kuin lähteä ihan vaikka sit jostakin, mikä itselle saattaa tuntua semmoiselta niin sanotulta paskaduunilta. Niin pitää lähteä sitten ihan sieltä eteenpäin ja kapuamaan niin kuin elämässä eteenpäin. Et jostakin on lähettävä. Kyllä. Tuosta tuli mieleen, kun puhuit armeijasta, niin sanon näin alustavasti sen, että tänä päivänä varsinkin niin kuin nuorten keskuudessa niin on paljon myös kantaväestöllä ennakkoluuloja siitä, että miksi esimerkiksi romaanit ei välttämättä käy tänä päivänä armeijaan. Niin mennään ajassa taaksepäin siihen pisteeseen, kun sut värvättiin armeijaan, niin mitä ajatuksia sulla oli sillä hetkellä? Mikä sut sai menemään armeijaan ja käymään sen palveluksen lävitse? No kyllä armeija oli semmoinen, mikä kiinnosti ja halusin niin kuin lähteä katsoa, että mitä se todellisuudessa on se varusmiespalvelus. Ja kyllä se on mun mielestä kansalaisvelvollisuus, joka pitäisi suorittaa jokaisen. Kyllä. No miten sä itse henkilökohtaisesti koit sen ajan armeijassa, että minkälaisia kokemuksia siellä kävit lävitse? No kyllähän armeija oli, mun mielestä se oli siitä hieno paikka, että se on tasa-arvoisin paikka, missä mä oon ikinä ollut. Että siellä ei merkannut mitään se sun tausta, että olit sä sitten rikkaan tai köyhän talon poika tai oli sitten sulla tumma tai valkoinen pää, vaan siellä enemmänkin mentiin niin kuin niiden nappuloiden mukaan. Ja siellä sä pystyt sitten edetä siihen mitä niin kuin, mihin pystytkään. Et mulla oli se, halu oli siellä niin kuin olla niin pitkään kuin voi ja vuoden olin siellä ja kotiuduin sitten reservivänrikkinä. Ja sitten muutaman kerran olen käynyt kertaamassa ja nyt on reservin luutnantti. No niin. Eli sota jos syttyy, niin ollaan sinun rintamalla. Niin, kyllä sinne lähdetään sitten. Kuka mihinkin joukkoon. Kyllä. Tuohon politiikkaan palatakseen ja siihen, kun Mertsi kysyi tuossa noin, että mitä haluaisit tehdä romanien vuoksi. Paljon myös näen tuolla sosiaalisessa mediassa, varsinkin sun TikTok-tilillä, kun olet näitä tämmöisiä pieniä pätkiä laittanut sun kampanjoista ja niin poispäin, että kommenteissa ollaan puhuttu, että miten aiot parantaa romaneiden olemusta Suomessa, työntekoa, tämän tyyppistä, että kuinka monta serkkua tulet palkkaamaan, kun pääset sinne kaupungiin tai aluevaltuustoon. Niin, mitä ajattelet tästä? Joo, siellä on monenlaisia kommentteja. Kuka kyselee katalysaattoreiden perään ja kuka romaneiden työllistymisen perään ja niin poispäin. Ja se on toki, musta se on hyvä, että se herättää ihmisissä mielenkiintoa sen verran, että ne kommentoi sinne. Ja on ne sitten hyviä tai huonoja ne kommentit, niin se on toki lisää näkyvyyttä ja toivotaan, että ehkä nämäkin ihmiset niin vois ajatella tai vois herätä siihen, että ihmiset on erilaisia. Kyllä. Mut se on, niin kuin tuossa aiemmin puhuttiinkin, kyllä se on vaan osa nettiä tuo. Mutta ehkä tuohon liittyen että miten aion romaaneita edustaa tai ottaa huomioon siellä, niin totta kai se, missä tahansa mä meenkin, niin ensisijaisesti mut nähdään romaanina. Että se on se ja mä oon ylpeäkin siitä, enkä halua millään tavalla peitelläkään sitä. Että se on, mä haluan toimia siellä myös romaaneiden edustajana ja äänenä. Ja
yhtä lailla samaan aikaan haluan ajaa kaikkien jyväskyläläisten ja kaikkien keskisuomalaisten asiaa. Et ne ei ole mitenkään ristiriidassa keskenään eikä poissulle toisiaan. Kyllä, kyllä. Mietin tuossa noin myös, kun politiikassa niin romanit ei ole pääasiallisesti ollut mitenkään niin kuin, vahvasti edustettuina. Niin miksi näin ja mitä sä niin ajattelisit, että miten tämä tilanne voisi muuttua tästä? Niin, niitä on varmaan joitain edustajia on eri kaupungissa ollut kunnanvaltuustossa. Ja Jyväskylässäkin on varavaltuutettuna ollut. Mutta ehkä nyt on tullut semmoista, sanotaanko, että se asennemuutoskin on Suomessa tapahtunut myönteisempään suuntaan, että ihmiset on myöntyväisempiä siihen ajatukseen, että siellä on myös romaanit mukana. Ja toki samaan aikaan myös romaaneilla on herännyt niin kuin se ajatus siitä, varsinkin näiden viimeaikaisten media-uutisten takia, että hei, kyllä meidän pitää olla ja näyttää se, että me ollaan. Ollaan oltu toki ilman niin kuin tätä mediaakin, niin kyllä me ollaan oltu mukana yhteiskunnassa, mutta eritoten niin kuin näyttää se, että me aidosti ollaan mukana. Kyllä. No tosiaan kristillisdemokraatithan on puolue, joka perustuu vahvasti arvoihin, niin mitkä on niin kuin tärkeimmät teemat niin kuin puolueellesi? No kyllä siellä niin kuin se lasten ja perheiden hyvinvointi korostuu ja ihmistä huolehtiminen. Ja se motto on siellä niin kuin tärkeimmistä tinkimättä. Eli meidän pitää niin kuin kaikissa palveluissa ja muissa huomioida se tavallinen ihminen ja se ihmisen niin kuin huoli ja murheet. Et kyllä siellä vahvasti ne kristilliset arvot ohjaa sitä kaikkea toimintaa. Tämmöisenä mietityksenä näin, kun kristillisdemokraatit pääasiallisesti, mitä nyt on itse seurannut niin kuin vaaleja ja niin poispäin, niin ei ole ikinä ollut missään korkeassa suosiossa. Niin olen huomannut, että monet on niin kuin sitä mieltä, että politiikka ja niin kuin, uskonto ei kuulu niin kuin keskenään tai yhteen. Niin mitä sä itse ajattelisit tästä näin? Niin se on jännä ajatus siitä, että kuitenkin kyllä mä näen sen niin kuin, vaikka uskon, niin mä näen sen semmosena ja kristillisyyden, niin kuin, että ei me voida erottaa itsestämme sitä, kun me mennään tuolla, vaan kaikki, missä mä menen, niin sen pitäisi pohjautua semmoiseen kristilliseen arvomaailmaan. Se, miten mä kohtelen muita ihmisiä, miten mä käyttäydyn muiden ihmisten kanssa, miten mä juttelen, minkälaisia päätöksiä mä teen omassa elämässä tai muussa, niin kyllä sen pitää perustua sinne arvopohjaan ja arvomaailmaan. Et se on mun mielestä semmoinen jännä ajatus, että kuitenkin meillä on vahvasti, voi olla muita erilaisia ideologioita kyllä politiikassa mukana, mitä hyvin vahvasti painotetaan, mutta ei siitä tehdä tuommoista, niin että ne pitäisi olla eroteltuna jotenkin. Tuossa tuli muuten niin tämmöinen mieleen, että niin kun on kristillisdemokraattipuolue, niin ootko huomannut ollenkaan, että miten se eroaa muista puolueista? No onhan siellä niin kuin joka puolueessa on tiettyjä eroja ja painotuksia. Et ehkä siellä, jos mietitään siellä poliittisella kartalla, niin kyllähän se kristillisdemokraatit vähän kallistuu sinne oikeaan suuntaan, että sinne kokoomuksen ja perussuomalaisten niin kuin kanssa vähän samoille linjoille. Joo. Tähän Jyväskylään liittyen, niin sehän on kasvava kaupunki, mutta onhan sillä myös niin kuin omat haasteensa. Niin mitkä on sun mielestä niin kuin tärkeimmät kehityskohteet? No, mä mietin sitä, että esimerkiksi kun mietitään kävelykatua meillä ja siitä on nyt, luin siitä hiljattain, että jonkunlainen nyrkki perustettiin siihen niin kuin vähän valvomaan ja pitämään niin kuin sitä kävelykatua rauhallisempana, niin ehkä jotenkin semmoinen mun ajatus siihen, että enemmänkin pitäisi niin kuin panostaa siihen nuorisotyöhön ja niin kuin kadulle jalkautuvaan työhön ja meillä on olemassa erilaisia niin kuin
menetelmiä, nuorisotyön menetelmiäkin, mitä täälläkin joskus on aloitettu, mutta ei sitten niin kuin, se ei oikein ottanut tuulta purjeisiin, mutta tämmöinen Asemanlapset ry Suomeen tuoma menetelmä kuin katusovittelu voisi olla yksi esimerkiksi tämmöinen keino niin kuin tuoda jotain muutakin kuin pelkästään vartijat tai poliisit sinne. Että totta kai siellä tarvitaan myös poliisia ja järjestyksenvalvojia, mutta sen lisäksi niin pitää olla muutakin keinoja sinne. Niin kyllä niitä ohjaajia oikeita ihmisiä, että ei vaan sitä niin sanotusti Ja sitä. Niin. Ja sitten siellä moni nuori oikeasti, jotka siellä kadulla on, niin kaipaa aikuista, ne kaipaa ihmistä, joka kohtaa ne, kuuntelee niitä. Et moni on niin kuin sen tarpeessa. Ja totta kai sinne voi liittyä sitten myös mielenterveysongelmaa, päihdeongelmaa ynnä muuta. Kyllä. Tuli niin kuin mieleen tuosta noin, kun en nyt sano suoraan, että itse mikään niin kuin ongelmalapsi on ollut, tai että on ollut mitään niin kuin haasteita semmoisia kummallisia. Mutta muistan aikoinaan, olit myös ollut minullekin nuoriso-ohjaajana joskus kauan aikaa sitten. Ja näin niin kuin miettiökseni tuli niin kuin ajatuksena tuossa eilen illalla, että miten paljon se niin kuin vaikuttaa ihmiseen, miten paljon se niin kuin auttaa pääsemään tietyissä asioissa eteenpäin, että se pieni ihmiskontakti, että kohdataan ihminen ihmisenä, niin miten se niin kuin auttaa etenemään. Et mä itse henkilökohtaisesti koin niin kuin sen tilanteen, että vaikka ei hirveän paljon tehty, oliko se kerran viikossa tavattiin, oltiin, keskusteltiin, vaikka ei ollut mitään semmoista pääsiäistä keskustelutyyliä tai asiaa, että ihan muuten vaan tämmöistä normaalia keskustelua, niin se auttoi minua ainakin niin kuin nuorena romanihenkilönä niin kuin pääsemään tietyissä asioissa eteenpäin. Joo, se on tosi kiva kuulla ja niin kuin ehkä just semmoinen tavallaan motivoi itseäkin niin kuin siinä, että no ei ainakaan se mitä on tehnyt, niin kaikilta osin on mennyt hukkaan. Enkä sano sitä, että kukaan meistä olisi niin hyvä, että tekisi aina täydellistä priimaa vaan työssään, mutta no, tuo on tosi kivaa ja tärkeä palaute. Kiitos siitä. Niin joillekin on pieni apukin paljon. Kyllä. Tuli tuossa tänä aamuna vähän luettua uutisia ja huomasin tuossa noin, kun mainit näistä, että ettei aina ensimmäisenä tulisi niin kuin poliisi tai joku tämmöinen tietynlainen virkavalta niin kuin paikan päälle. Niin mitä olet mieltä siitä, niin että poliista alkaa nyt lakko? No kyllähän se aika hurjalta tuntuu ja kuulostaa, että poliisit lähtee lakkoon. Luin sen uutisen itsekin ja kyllähän se aika hurjalta kuulostaa, jos poliisit, ja oliko vielä pelastuslaitoskin. Joo, oli maininta. Että jos ne lähtee lakkoilemaan ja toisaalta taas, että kyllä niin kuin nekin tekee, poliisi ja pelastusviranomaiset tekee äärimmäisen tärkeää työtä ja niin kuin tosi kovaa työtä, niin henkisesti kuin fyysisesti kovaa työtä. Ja siihen nähden, niin kyllä se palkka on heillä aika pieni. Kyllä. Et annan kyllä täyden ymmärryksen sinne suuntaan. Paljon on myös muutenkin näin niin kuin, muita niin kuin tätä työaloja, esimerkiksi niin kuin ICT, kaupanalat, tämän tyyppiset. Kaupanalat olisi vissiinkin tuossa pari viikkoa sitten takaperin lakkoillakin jo vähän se. Ja muita lakkoja on niin kuin edessä, niin miten itse henkilökohtaisesti koet, että pystyisikö nykyinen hallitus tekemään tämän eteen mitään muutoksia, ettei tarvisi lakkoilla? Niin, siinä onkin hyvä kysymys. Kyllä sanotaanko, että nykyinen hallitus on tosi kovan paikan äärellä tässä, kun heidät valittiin eduskuntaa ja niin kuin joutuvat tekemään Suomelle tosi kovaa korjaus- ja ryhtiliikettä. Et nämä on vähän niin kuin vaikeita asioita tavallaan nyt sanoo jotakin konkreettista ratkaisua tai muuta. Toivon, että hallituksessa löytävät jonkun ratkaisun siihen vaikka, että pystyisikö palkkoja nostamaan. Mut luotan myös siihen, että siellä näitä asioita mietitään ja pohditaan yhdessä erilaisten asiantuntijaraatien ja muiden kanssa, että kyllä siellä yritetään tehdä parasta mahdollista politiikkaa mahdollisimman niin kuin
pienillä tavallaan seuraamuksilla, ikävillä seuraamuksilla kansalaisille. Kyllä, kyllä. Kysymyksenä vielä nopeasti niin kuin vähän tähän liittyen. Kuulin jossain tämmöisen lauseen, että velkaa ei oteta, mutta olen huomannut, että hallituksen niin kuin lupaus tästä asiasta niin on toisenlainen. Mitä itse koet tästä? Niin, kyllä koko maailma pyörii valitettavasti aika pitkälti velalla. Et se kuitenkin mitä niin kuin nykyinen hallitus on joutunut tekemään, niin on joutunut paljon tekemään tämmöisiä sopeuttamistoimia. Ja väitän kyllä, en tietenkään niin kuin ole täysin tämä ala asiantuntija, mutta väitän silti, että kyllä se niin kuin edellisen hallituksen, SDP-johtaman hallituksen niin kuin jäämiä on kaikki tämä, minkä edessä nyt nykyinen hallitus on. Kyllä. Ja miten isossa pulassa Suomi olisi, jos siellä olisi vielä jatkettu samanlaisella hallituksella ja samanlaisella politiikalla. Kyllä. Palataan vähän tähän Keski-Suomen niin kuin alueen, missä nyt tälläkin hetkellä ollaan, niin aluevaltuusto vastaa aika paljon näistä sote-palveluista tällä hetkellä. Niin mitä pitäisi niin sanotusti sun mielestä tehdä, että palvelut olisi niin kuin parempia ja ehkä monille useille henkilöille saavutettavimpia? No kyllähän niin kuin, tavallaan ne peruspalvelut siellä pitää olla kunnossa. Meillä on esimerkiksi päivystykseen on välillä valtavia jonoja ja meillä on jotenkin niin kuin hirveästi joudutaan turvautumaan keikkalääkäreihin, vuokralääkäreihin, että ensinnäkin kyllä meillä ne julkisen puolen omat lääkärit niillä pitää olla semmoiset työolot ja palkat, että ne haluaa jäädä sinne ja ettei jouduta turvautumaan sitten tämmöisiin erilaisiin keikkalaisiin. Ja näiden peruspalveluiden lisäksi niin kuin tuossa aiemmin jo vähän puhuttiinkin, niin kyllä se niin kuin nuorten mielenterveyspalvelut on semmoiset, mitkä pitää saada niin kuin toimimaan. Ja meillä on tosi hyviä palveluita ja hyviä työntekijöitä täällä ja niin kuin tämmöisiä moniosaajia. Mutta se, että mikä on vaikeaa, niin niilläkin on rajalliset resurssit ja sitten se hoitoon pääseminen voi olla vaikeaa ja jonot voi olla pitkiä. Et kyllä sinne pitää saada niin kuin resursseja lisää. Ja sitten niin kuin lastensuojelun avopalveluita ja ennaltaehkäisevää työtä, niin kyllä siihen pitää panostaa. Ja mä työskentelen siellä lastensuojelussa itse, niin tavallaan tiedän, mitä se on sitten siellä sijaishuollon puolella. Että sitten kun lapsi on jo vaikka otettu huostaan, niin mitä työtä se on. Mutta mitä ennen sitä tapahtuu, niin kyllä siihen pitää panostaa. Ja monille ihmisille ne niin kuin lastensuojelu sanana on jo semmoinen pelottava ja saatetaan ajatella, että se on se ensisijainen toimenpide, vaikka se on oikeasti viimesijainen toimenpide, että lapsi sijoitetaan johonkin kodin ulkopuolelle. Kyllä, kyllä. Siihen muuten liittyen tuohon sote-alaan, niin ainakin näin tosi karua nähdä niin sosiaalisessa mediassa, miten ne palkat on niin pieniä verrattuna siihen työnähän, mitä ne kertoo siellä. Joo, kyllähän siellä tehdään arvokasta työtä ja varmasti alipalkattua. Mutta se, mikä kuitenkin tässä nyt viime vuosina on hyvää, toki se lakkoilun takiakin vähän, tai lakkouhan vuoksi, niin kyllä siellä on kuitenkin saatu korotuksia niihin palkkoihin ja tulevaisuudesta en tiedä, että mihin se menee, mutta on alipalkattua toimintaa. Mitä sä ajattelet näistä nopeasti kysyttynä näistä terveyspalveluista? Tuli tuossa jokunen aikaa sitten päätöstä hallitukselta, että näitä päivystyksiä laitetaan jonkun verran Suomen alueella kiinni. Oliko pääsiäisempänä nyt tällä hetkellä tuolta Lappeenrannasta taisi mennä, ja Keski-Suomen alueella varsinkin, niin tällä hetkellä toiminnassa ovat vain Äänekosken terveyskeskus ja sitten Nova. Mitä koet, että mitä pystyttäisiin tämän eteen tekemään, parantaakseen tätä? No kyllähän nämä on tosi niin kuin, tosi tiukkoja päätöksiä, mitä siellä on tehty ja varmasti siellä on käytetty harkintaa ja pohdittu pitkään
Ja tosi harmillista, että näin on, mutta toivotaan, että se suunta saadaan niin kuin siihen päin, että meillä on mahdollista saada päivystyksiä esimerkiksi enemmän Keski-Suomessa auki. Ja se toki tarkoittaa niin kuin sitä, että hyvinvointialueella niin kuin pitää tosi tarkkaan miettiä, että miten ne rahat kohdennetaan ja jaetaan. Kuitenkin nyt viime vuodelta, ei vielä vissiin ole tilinpäätös täysin valmis, mutta viime vuodelta on jotakin alijäämää Keski-Suomen hyvinvointialueella noin 124 vai 125 miljoonaa. Et puhutaan kuitenkin tosi isoista summista. Aika iso summa kyllä. On kyllä. Sitten myös sekin, että varsinkin nuo pienet paikkakunnat, niin siinä saattaa olla tähän Keski-Suomen tuohon Jyväskylän Novaan niin 100 kilometriä matkaa. Niin ei välttämättä ambulanssi kerkeä. Niin, se on totta. Se on totta. Toivotaan, että siihen saadaan oikeanlaiset päätökset tulevaisuudessa. Miten olet nykyään sitten kokenut, kun olet nyt tätä Jyväskylän kaupunginvaltuustoon sekä Keski-Suomen aluevaltuustoon lähtenyt mukaan ja pyrit tulla valituksi, niin esimerkiksi sosiaalinen media, oletko kokenut, että se on tänä päivänä enemmänkin hyödyksi vai ei hyödyksi? No joo, kyllähän se sosiaalinen media etenkin niin kuin nuoremman ikäpolven osalta niin on varmasti semmoinen väline, mitä hyödynnetään ja käytetään päivittäin. Että tavallaan kaikki rupeaa olemaan lapsesta aikuisiin vanhuksiin, rupeaa olemaan jo tuolla somessa. Et onhan se on semmoinen ehkä helppo tapa niin kuin saada laajalle sitä sun viestiä ja helppo tapa myös ihmisten ottaa vaikka kontaktia suhun. Ja tuoda niitä omia mielipiteitä ja näkemyksiäänkin. Ja kyllä mä toivon esimerkiksi, että ihmiset ihan ottaisi totta kai asiallisesti, mutta ottaisi kantaa ja antaisi jotain kehittämisen ehdotuksia tai kertoisi niistä asioista, mitkä on heidän mielestä huonosti. Koetko, että tämmöiselle tilanteelle olisi mitään muuta sosiaalisen median palstaa parempaa vaihtoehtoa kuin vaikka TikTok, Instagram, Facebook, missä nuoret vois esittää näitä tahtotilojaan, toivomuksia ja niin poispäin? No vaikea sanoa. Mulle sitten taas muut nuo somealustat ei ole niin tuttuja. Olen koittanut perehtyä toki ja opetella esimerkiksi vaikka Instagramin käyttöä, mutta mä oon vielä aika noviisi siinä. Pidetään pieni opetuskurssi Instagramista. Kuulostaa erittäin hyvältä. Mutta näin ihan nopeasti vielä kysyttynä, niin näin kuntapolitiikan puolelta, mikä olisi yksi semmoinen asia, minkä jos saisit mahdollisuuden, niin haluaisit heti ensimmäisenä muuttaa? No kyllä ne ensimmäisenä ne koululuokat, et joko siellä on tarpeeksi ihmisiä auttamassa niitä oppilaita ja lapsia, tai sitten ne on pienempiä ne luokat. Joo. Kiitoksia Samuli. Tämä on tosi mielenkiintoinen keskustelu. Paljon oli hyvää ja jossakin mielissä varmaan joillekin katsojille huonoa näkökulmaa tietystä asioista. Mutta mitä itse, onko mitään niin sanotusti loppusanoja tähän loppuun vai? No ei tosi kiva oli tulla tähän ja te olette rakentanut tähän hienot fasiliteetit itsellenne toteuttaa tätä ja kiva, että olette lähtenyt vetämään tämmöistä podcastia. Ehkä mulla semmoinen niin kuin loppukaneetti tähän on, että menkää ja kattokaa mun somekanavia ja tutkikaa mitä asiaa mulla on siellä. Ja mulle voi lähettää sähköpostia, löytyy sieltä KD-ehdokassivulta sähköposti. Mielellään haluan kysyä tai siis kuulla ihmisiltä mielipiteitä ja ajatuksia. Ja 2.8.4. alkaa ennakkoäänestys. Menkää kaikki äänestämään. Ihan sama ketä, kunhan menette äänestää. Tietenkin toivon ääniä ja toivon, että äänestätte muakin, mutta se on tärkeää, että ihmiset äänestää ja koittaa vaikuttaa. 13.4. on varsinainen vaalipäivä. Kyllä. Muistakaa äänestää. Ja laitetaan tuohon Samuelin yläpuolelle tässä kohtaa tulemaan noin vaalinumerot sekä Jyväskylän kaupunginvaltuustoon sekä aluevaltuustoon. Ja kaikki Samuelin sosiaalisen median linkit löytyy myös videon tiedoista. Kiitoksia Samuel. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.